Hello, hello! Siitä lähtee käyntiin viikon viisasteluklubi. Ja pienimuotoisella muutoksella mennään tähän klubiin, koska aikaisemminhan klubi on ollut sellainen, että tähän pääsee jäseneksi ainoastaan, jos on aina oikeassa. Mutta se rajaa ihmisten mahdollisten osallistujien joukon liian pieneksi. Niin ollaan tällä kertaa tehty muutos riittää, että on omasta mielestään oikeassa. Ja täällä vieraana Sami Miettinen. Petteri Sihvonen. Me ei Petteri mitenkään voitaisi, koska me ollaan kaikesta eri mieltä, niin me vääjäämättä ajauduttaisiin tilanteeseen, jossa jompikumpi on väärässä. Eli tehdään tota, että kunhan omasta mielestään on oikeassa, niin se riittää. Ja sitten nyt Petteri, kun tänne tulit kerran pitkästä aikaa käymään, niin hankin lahjan sinulle. Hyvä. Ja tota, mä menin tuohon alakerran kauppaan, mä ajattelin, että mä hankin sellaisen niin woke-ystävällisen lahjan. Mä ajattelin makeisia, ja sitten mä rupesin katsoa sitä makeishyllyä, niin sehän onkin ihan helvetin vaikeeta, koska kaikesta löytyy rasismia. Mä siis panin oikein ylös, että esimerkiksi geisha, siis suklaalevy, on selvä, siitähän on jo kohukin. Tropiikin aakkoset ei käy, tropiikki on vieras kulttuuri muualla, kulttuurista omimista. Tumma suklaa, selvä yhteys, ei käy. Siellä oli lakuja myytävänä. Jos mä annan lakuja Petterille, te ymmärrätte, että se ei käy mitenkään. Ja sitten siellä oli vielä joulusuklaata, jossa oli joulupukki, mutta sehän on patriarkaattia. Kunnes vihdoin ja viimein löytyi woke-ystävällinen makeinen, ja se on Petteri täydellinen sulle. Lätkäliiga. Yes. Sinä... Dynastia. Löytyykö siitä mitään rasistista, patriarkaattia, misogyniaa, sovinismia tai muuta tuomittavaa? Kyllä, tästä patriarkaattia löytyy. Lätkä on turhan voimakkaasti tuommoinen niin miesten laji. Ja sitten se on vielä lähtöjään tämmöinen niin kanadalainen havumetsien laji. Että kyllä siinä semmoista, ja toskin toksinen maskuliinisuus, niin, ja sehän sitä rasittaa joka tapauksessa. Ja sitten väkivaltainen, hyvin väkivaltainen laji. Kyllä, että kyllä. Okei. No, sä tulet ehkä känselöidyksi tämän myötä, mutta... Kiitos tästä. Joo, ole hyvä vaan. Otetaan se tuon näköiselle. Mutta mennäänkö tämän viikon aiheisiin? Ja mä, niin kun, tietenkin on yksi aihe, jota kukaan ei voi välttää, ja se on tämä Valtaojan ja Renas Ebrahimin ja välinen väittely Maria Sannikan ohjelmassa, joka sitten purskahti siitä tämän sanan käytön myötä aivan valtaviin mittasuhteisiin. Ja tota, nyt mä niin kun, no, mitä te olette mieltä? Siis, no ensinnäkin nyt, kun mä sanon tämän sanan, joo, niin onko tämä nyt jotenkin, ollaanko taas helisemässä? No ollaan siis, mä en ikinä käyttä sen sanaa. Se jotenkin oli ja aika jännä, että on tämmöistä munanmittailua, että sä sanoit sen. Tästä on tullut siis semmoinen, että koska Valtaoja tähtitieteilijä sanoi sen, niin minäkin uskallan sanoa sen, ja se on vähän niin kuin lapsellista, mutta siis siitä ei sanasta... Ei se ole lapsellista on länkyttää yhdestä sanasta, mutta siitä että se on sanasta ei kategorisesti... Siitä jotenkin... sanasta ei tule ikinä mitään hyvää. Se on sivistymättömyyttä sanoa sitä, niin kuin riidanhakuisuutta ja tämmöistä niin kuin se on ainoastaan näiden muiden ihmisten pikkusieluisuutta. Jos te olisitte mustaihoisia afroamerikkalaisia ihmisiä siinä, tai afrikkalaisia. Ei toimi muuten Britanniassa. Missään nimessä sanoi sitä sanaa. Mutta mitä se teille kuuluu? Ettehän te olette valkoihoisia heteroukkoja siinä. Niin, mutta tätä ohjelmaa katsoo ihmiset, jotka voivat... Puolesta loukkaantua. Ei puolesta loukkaantua, vaan voivat itsekin loukkaantua tässä. Ja siis onhan se historia niin kamala. Se sana on kuormitettu sillä tavalla, että kerta kaikkiaan sitä... Niin kuin minun pitäisi poistua tästä studiosta, jos vähän liioittelen, että kun menet ja heität sen sanan tähän alkuun. Sitä pitää käyttää, kuuntele, N-sana. Niin. Mä oon tästä jyrkästi eri mieltä. Siis mä ymmärrän sen hyvin, että ollaan kohteliaita muita ihmisiä kohtaan, eikä tarkoituksellisesti... Ei se ole kohteliaisuudesta. Se on karmea historia, missä toisista on tehty orjia. Ei tässä ole kyse kohteliaisuudesta, ei kohteliaisuudesta. Ja sitten tämä jatkumo tulee sieltä kaukaa näin, ja meidän pitää sillä jatkumolla olla viisaita. Entäs ryssä? Se on vähän sillä rajalla. Mut miksi se on vähemmän? Stalin. Se ei ole rodullistava sana. Niin, se on. Joo, kansallisia. Mutta siis toi oli ehkä muuten, mä olin samaa mieltä Valtaojan kanssa, mutta toi oli niinku tosi shokki alku. Ja tavallaan hienoa, että se veti sen. Että se tavallaan niinku todella alleviivasi sen pointin. Mutta siinä mä olin sitten myös sitten tämän Renatsin puolella, että kyllähän siitä sai loukkaantua. Että se oli niinku semmoinen tykitys heti alkuun niinku kasvoille. Muuten, mutta tämä oli erittäin hyvä keskustelu. Mä tikkasin siitä. Tästä täytyy ymmärtää nyt, että julkinen tila on debatointia varten, ja debatoinnissa argumentoidaan.
tämä on se pointti, että ihmiset argumentoi omia näkemyksiään ja sitten aidalta seuraava yleisö miettii, että kuka tässä nyt on oikeassa ja kenen puolella olen. Ja valistuksen ajasta lähtien ajatellaan, että hyvä argumentointi on sellainen, mitä sanotaan, ei kuka sanoo. Sillä ei ole mitään merkitystä, kuka sanoo, vaan mitä sanotaan. Ja tähän samaan argumentoinnin pakettiin kuuluu se, että loukkaantuminen ei ole argumentti. Eli riippumatta siitä, kuka sanoo tai loukkaako se jotakuta, se ei ole argumentti tämän sanotun asian hyvyyden tai huonouden puolesta. Sitä arvioidaan muilla kriteereillä. Loukkaantua voi esimerkiksi parisuhteessa, ja silloin se on ihan, sitten me voidaan siellä kotiyksityisseinien sisäpuolella voidaan miettiä, että pitäisikö käyttäytyä toisin. Mutta Renas Ebrahimin loukkaantuminen ei ole minkäänlainen argumentti Esko Valtaojaa vastaan. Iivan, sinulle elämä on ikään kuin argumenttien välistä taistelua. Kyllä. Sinä et ole niin kuin, sinä puhut elitistisestä näkökulmasta. Sinä et ole kosketuksissa siihen. Minä mietin tässä aina kaiken aikaan sitä, että mitä koululuokissa tapahtuu. Mm. Ei siellä auta se, että onko loukkaantuminen argumentti vai ei, vaan jos siellä oikeasti joku kärsii siitä rodustaan ja näin, niin tästä, näiden keskustelun pitää tulla sieltä alhaalta ylöspäin, eikä täällä ylhäällä, ja me täällä akateemisesti väittelemme, mitä me voimme sanoa, että sinä et ole kosketuksissa todellisuuteen. Tämä woke-ideologiahan ei mitenkään rajoitu tähän yhteen N-sanaan, vaan se koko ajatus on se, että pyritään kontrolloimaan sitä keskustelutilaa, asettamaan säännöt, mitä muut saavat sanoa, miten muiden tulee ajatella, ja tämä on täysin liberaalin demokratian vastainen lähtökohta. No, liberaalissa demokratiassa ihmiset valitsevat ensinnäkin itse, mitä ajattelevat, mitä sanovat. Ja sitten jos olet eri mieltä mun kanssa siitä, mitä mä sanoin ja mitä mä ajattelen, niin sä voit tietenkin yrittää neuvotella mun kanssa siitä, että voisitko sanoa toisin. Ei niin, että loukkaannut verisesti ja poistut paikalta ja vaadit kaikkia muita alistumaan omiin sääntöihisi. Mutta tässä on hassua se, että kun patriarkaatti on määritellyt 1000 vuotta, mitä sanotaan, mistä puhutaan, mitkä ovat ne keskustelujen aiheet, niin mikä ongelma tässä nyt on sitten, että sinä heteromiehenä jotenkin suivaannut tästä. Mitä sinä Iivan pelkään tässä nyt, että jos me väännetään jostain sanoista ja näin, kun se siellä toisella puolella tämä on 1000-vuotinen raskas historia, mitä on niin viljelty. Siis en mä pelkää tässä mitään muuta kuin sitä, että jos tällainen liike saa lisää ja tasa-arvo lisääntyy, oikeudenmukaisuus lisääntyy. Ei sillä ole mitään tekemistä tasa-arvon kanssa sillä, että yritetään määritä, mitä muut saavat sanoa. Vapaassa keskustelussa ihmiset itse päättää, mitä ne sanoo. Ja sitten jos olet eri mieltä, sä väität vastaan. Näin se toimii, eikä niin, että asetetaan säännöt. Mistä mä en niinku pidä tässä, että tämä on niinku kaksinaismoraalista siinä, että sitten tämä Renat itse räppäsi niinku mustan kulttuuriin, jossa täällä tuli tämä N-sana niinku 50 kertaa. Mutta hän biisessä työskentelee muiden puolesta. Joo, mutta siis niinku siitä mä pidän. Niin. Mä kyllä rajaisin sitten tämän N-sanan sitten niiltä mustiltakin pois, että se ei ole tavallaan ihan niinku hyvää läppää. Että tavallaan sä niinku voimaannutat itseäsi niinku läpällä, jos se nyt on niinku absoluuttisen paha. Mun mielestä toi on vielä viety liian pitkälle, että heiltä vietäisi niinku tavallaan se ironia mahdollisuuskin pois siihen, että heidän pitäisi itsekin suhtautua vakavasti siihen, että mitä syytöksiä heidän niskaan on syytetty tuossa maailmassa. No tavallaan se on vaan, niin sitten siihen tulee rajavia, että onko Renas tarpeeksi musta käyttää tätä sanaa, että se on, niin menee aika naurettavuuksiin. No sekin oli, sekin oli siinä Valtaojan ja Renasin välisessä keskustelussa, että Renashan ilmoitti olemansa ruskea. Millä ihmeen logiikalla? Hänhän on valkoihoinen, että jos ruskean määritelmä tai edellytykset on, että on ruskeat hiukset, ruskeat musta silmät ja vaikea nimi, niin minä täytän sen edellytyksen. Sitä paitsi mä oon maahanmuuttaja. Niin, mä oon kaikilla mittareilla jumalauta rodullistettu. No niin, sen vuoksi saakin puhua niin tällä. Kyllähän jokaisella täytyy olla lupa määritellä itsensä ja myös siinä keskustelussa. Siis monella tapaa on oikeus niin määritellä itsensä ja pitää integriteettinsä ja sen rajansa pitää tuossa. Musta tää on niin kuin, mehän ollaan niin kuin kohtuuttomuuksissa, että ei saisi, että sinä et saisi niin kuin käydä identiteettikeskustelua itsesi kanssa, että mistä sinä olet, mitä minkä sinä värinen, olet. Värinen olen. Esimerkiksi sitä. Kyllä se, siis, ja nämähän on nyt niitä sanoja, mitä siis ei saisi kieltää, mutta sinä oletkin nyt sitten kieltämässä tämän, että hän sanoo omalta osaltaan ruskea sanoa, että tuossa on kaksinaismoralismi, että jossain sana on vapaa ja sitten se ei yhtäkkiä olekaan. Mutta se on tavallaan suojakilpi. Eli tavallaan siitä mä tykkään, että sä sanot, että kun sä ilmoitat jonkun suoja-identiteetin, niin sitten sä saat tehdä niitä samoja asioita ja sanot muille, että sä vaikenet. Mun mielestä asema pitää mutta tällä on sitten kuka hyvänsä voi olla ruskea, me ei koskaan tiedä, että me pystytään päättelemään sitä ihonväristä. Meidän täytyy kysyä ensin, että oletko ruskea. Niin, mutta siis sinä olet aina sitä mieltä, että tuota pitää saada sanoa. Ja sitten jos sanotaan, että tämä on nyt Renatsin semmoinen retorinen
konsti. Mun mielestä se on taitava, hieno, retorinen konsti, mikä sitten jalkautuu sinne alas, missä tätä rasismia ilmenee ja näin. Mä sanon, että oli hieno keskustelu, moni on moittinut sitä, koska nyt puidaan sitä, että mistä näissä asemissa on kysymys. Hei, tämä kolmas sitä kaveri, joka kaikki unohtaa, mäkin unohdin, kuka se oli se? Osmo Tammisalo. Osmo, niin tätä. Hänellä oli muuten sinänsä hyvä homma, mutta sitä mä en pitänyt, niin kuin muista Pirkka-Pekka Petäjän piti pyytää anteeksi, että todella paskoja, niin kuin nunnuka lailaa vitsejä. Niin. Mä en naurannut niille edes lapsena. Ne oli mun mielestä niin kuin vaan huonoja. Ja tavallaan, siinä tavallaan se oli, vähän meni semmoisen niin kuin lässitykseksi, että nyt siellä sitten joku varmaan 78-luvulla voimaantui siitä, kun näki ei-stereotyyppisen niin kuin poromiehen kuvan. Että mun mielestä se oli niin kuin virhe hänen puheessaan. Mutta saanko sanoa vielä siitä keskustelusta sen, että sen yksi ongelma oli siinä, että mäkin unohdan nyt taas tämän ensimmäisen alustajan. Niin, Osmo Tammisalo. Niin, hän oli hieman niin kuin sanotaan kanssa sinne oikealle ja konservatiivisesti kallistunut, vähän Samin tyyliin. Sitten Valtaoja oli niin kuin, Iivan, minä olen siinä ruskean naisen asemassa, mutta Sannikkakin vielä, minulla on tarkka tutka, niin. Hänkin ripauksen siellä teidän puolella, niin tämä oli yksi ihanaa. Vastaan kolme. Oli siinä sitä. Se oli yksi vastaan kolme rajusti ja siinä oli epäonnistunut, että edes se alustaja olisi pitänyt olla siinä vielä toisen sorttinen vieressä. Niin, huomaatko sä, ne uhkasi muuten, että jos minä nyt vetäisin sinne turpiin, sä koskit jo mun, mä vähän loukkaan. Mutta siis mä sanoisin... Mä haluan istua tässä lähempänä, mä edellisellä kerralla istuin tuolla toisessa laidassa, niin mä oon ihan tässä niin kuin sinun. Mä sanoisin näin, että keskustelulla ei ole mitään sääntöjä. Et ihmiset puhuu niin kuin he haluavat ja itseltä luonnolliselta tuntuu. Ja keskustelun laatu paranee aivan heittämällä sillä, kun lopetetaan pöyristymästä esimerkiksi ihan kaikesta. Että toleranssi, sillä se homma hoituu. Ei mitään syytä suhtautua Esko Valtaojan N-sanan käyttöön, kuin hän olisi saatana orjakauppias. Niin. Eihän se, ja sitten vielä se, että jos leikitään nyt, että Esko Valtaoja ei enää ikinä käytä N-sanaa. No onko maailma parempi paikka? Onko Esko Valtaoja sen jälkeen vähemmän rasisti? Mm. On se, siis sitä mukaan kun N-sanan käyttö on vähentynyt, niin me olemme Suomessakin alkaneet tiedostamaan. N-sana on kokenut sen hienon voke-historian. Että kerta kaikkiaan sitä, sinäkin laitat sen piip nyt siihen alkuun tuossa, niin se tavallaan niin kuin symbolisoi cancel. Tätä. Niin, saatana, Petteri onnistui painostamaan, mutta täällä... Joo, ja mä annoin tulitukeen. Näin se toimii Iivan. No joo. Ja kyllä mä sen myönnän, että... Sanon näin, että sen tarpeeton käyttäminen on älytöntä, koska se hyvin usein loukkaa. En mä sano, että ihmisiä täytyy tarkoituksella loukata. Se ei ole se pointti. Vaan se, että loukkaantuminen itsessään ei ole argumentti mitään vastaan. Tuon sä sanoit jo. Niin, kyllä. Joo, mutta, siis mun mielestä sanon, että hän siis Valtaoja ei ole rasisti. Hän vaan ei, käytti, hän ei vaan varmaan oikein ihan ymmärtänyt, kuinka voimakas sana se on. Kyllä hän on jossain välitilassa. Niin. Et ylipäätään tulee tuommoiseen keskusteluun. No Petteri, ootko rasisti? Varmaan mä jossain määrin olen. Ootko enemmän kuin Esko Valtaoja vai vähemmän kuin Esko Valtaoja? En mä tiedä, onko sitä nyt niinku validia verrata siihen, mutta kyllä mussakin on varmasti semmoisen. Miten se tulee ilmi? No, en mä nyt halua mennä semmoisen, mutta mä haluan koko loppu elämäni käyttää siihen, että mä opin niistä poispäin. Sen takia mä esimerkiksi Kalevaan kirjoitin Afrikan tähdestä sen kolumnin ja kerroin siinä. No mä kerron. Mä olen tiedostamattani rasisti. Mä 3 vuotta sitten ostin pluslapselleni Afrikan tähden. Mm. Niin sitten mä reflektoin tätä ja kerron, että enpäs tajunnut sitä, että se minun rasismini on niin sanotusti rivien välissä ja näin. Niin tähän meidän kaikkien pitää pyrkiä päivittäin, että me korjaamme itseämme. Mä kutsun tätä vääryystehtailuksi. Eli tämä on siis, koska vääryyksien löytämisestä palkitaan sosiaalisella kunnialla ja maineella, taputellaan selkää, että hieno löysit vääryyden. Tämä johtaa siihen, että vääryyksiä yritetään löytää ihan mistä tahansa. Sillä, että onko se oikea vääryys, sillä ei ole enää mitään merkitystä. Ainoastaan, että saadaan uskoteltua, että tämä on vääryys. Että Afrikan tähti kuuluu just siihen kategoriaan, että mitä arkisemmasta, triviaalimmasta ja banaalimmasta jutusta onnistutaan vetämään löyhä yhtäläisyysmerkki holokaustiin, niin sen parempi, sen kovemmat pisteet tulee. Kolonialismi mieluummin. No okei, mutta siis tästähän, mä oon kertonut tämän ennenkin, mutta Petteri ehkä kuuluu, että siis NASAhan muutti oma, niin kuin tuolla 6500 valovuoden päässä olevan tähtisumun nimeä, joka oli Eskimo Nebula, niin osana rasismin vastaista taistelua he ilmoittivat, että nyt me muutamme tämän syrjivän ja rasistisen tähtisumun nimen toiseksi. Ahdistaako sinua, Iivan, kun siellä täällä viisaat naiset ja miehet ja muun sukupuoliset
korjaavat koko ajan tätä? Tai ahdistaako se sinua jollain lailla? Ei, ei se ei ahdista. Sinä vaan keräät näitä vastaesimerkkejä aina ja vyörytät, ja niistä on voima poissa. Totta kai Nasan piti tehdä näin. Ei missään nimessä, siis, koska se ei, maailma ei parantunut yhtään. Siis ei tapahtunut yhtään mitään muuta kuin, että NASA sai itselleen jonkun, se ikään kuin kiillottaa omaa pintaa. Katsokaa, mekin olemme rasismin vastaisessa taistelussa, emme varsinaisesti tee mitään. Eikö maailma parane tekoteolta? Pikkuhiljaa siis tässä. Näin se on, mutta mä sanoisin, että tämäkin oli siis tekona, tämä oli niin tämmöinen hyödyllinen vastaveto tämä koko Sannikan ohjelma. Siis se niin nimenomaan sitä ylilyöntiä vastaan, mä sanoisin. Mutta sitten tässä on kyllä vähän vaaraa, että se meni just se N-sanan niin popularisointi tuli niin takaisin muotiin. Ja nyt se on niin vähän semmoinen munanmittailuasia. Että sitä mä en niin toivoisi, että sitä efektiä tulisi. Mutta tämä niin oli hieno niin demonstraatio, liva demonstraatio tästä niin voke-väittelystä kyllä. Että mä arvostin kyllä suuresti tätä ohjelmaa. Niin, ja siis se ärsyyntyminen, mikä tulee, on se, että se keskitytään epäolennaisiin asioihin, niin kuin sanoihin. Ja se, tässähän on, mä oon kertonut tämänkin. Rasismi on oleellinen asia. Ja sitten siitä vaan johdellaan sanoja, erilaisia keskusteluja, mitä sinäkin kannatat. Ensinnäkin ihmistenhän ei ole mikään pakko olla osa rasismin vastaista taistelua. Esimerkiksi en mä ole mitenkään rasismin vastaista taistelussa mukana. Mä pidän huolen siitä, että mä en ole itse rasisti. Mutta ei mulla mitään velvollisuutta kulkea tuolla jonkun niin kuin rasismipoliisina katsomassa, että ketkä kaikki muut täällä ovat. Hän ei ole rasisti. Oliko tämä cue siirtyä seuraavan aiheeseen? No okei, otetaan seuraava, mä en tiedä, meillä oli pienimuotoinen erimielisyys tässä, mutta suurin piirtein kaikki oli oikeassa. Joo, ehkä tämmöinen. Minä olin väärässä, minut oli kutsuttu tänne. Tehän olette täällä olleet monessa lähetyksessä oikeassa. Kaikki oli omasta mielestään oikeassa. Joo. Siis tuossa pari jaksoa sitten, niin kuin Iivan aloitti tämmöisellä kulttuurisella omimisella, sullahan tämä Hello Hello, ja sitten sä rupit laulamaan mustan sokean miehen biisiä, lainan ritsiä, ja mähän toruin sua sieltä hieman, niin mä alustasin tämän seuraavan aiheen tällä vähän radikaalisesti, eli The Beatles lauloi jo 60-luvulla. Happiness is a warm gun, bang, bang, shoot, shoot. Yes, hyvä Ivan. No niin. Eli nyt päästään siihen, että löytyy tämmöinen Kyle Rittenhouse-niminen niin kuin teini, joka teki tämän. Hän oli lämmin ase, oli tämmöinen Black Lives Matter niin kuin mielenosoituksen jälkiaallot, siellä hulinoitiin, ja sitten tavallaan Rittenhousen mielestä oli asiallista tulla tämmöisen kodinturvaan joukkona sinne puolustamaan tämmöistä bensa-asemaa. Ja sitten hänen kimppuunsa hyökättiin, 3 valkoista miestä hyökkäsi hänen kimppuunsa, siis ei ollut, kukaan näistä ei ollut mustia. Hän tappoi niistä 2 ensimmäistä, ja 3:lta ampui hauiksen irti. Mm. Hän oli syytön. Syytön mihin? Syytön murhaan, mistä häntä syytettiin. Tämä tulkittiin, että hänellä oli täysin oikeus puolustaa itseään. Kyllä, kyllä. Ja kaikkein huvittavintahan tässä oli se, että tämä oli siis USA:n tämän osavaltion käräjäoikeuden tuomio, tai paikallisen käräjäoikeuden tuomio, josta ei voi edes valittaa, että se on lopullinen tuomio. Ja Yle kirjoitti, että Rittenhouse ei ollut syyllinen murhiin. Ymmärrättekö te, että niin kun sieltä tuli juuri päätös sieltä oikeusasteesta, että tämä ei ollut murha, vaan tämä oli itsepuolustusta. Niin Yle ylikirjoittaa tämän oikeuden tuomion ja sille päättää itse, että tämä oli murha. Mutta johon, sinähän niin kun kannatat, että kaikki sana on vapaa ja eri puolilla. Älä kannata sananvapauden kimpussa. Jumalata totuudessa pitää pysyä. Niin kun kyllähän saa sanoa. No, mutta eikös totuus on, siis sehän on hyvin relatiivinen asia, että mikä on totuus. Että onko sinulla se totuus? No se on niille woke-tyypeille, se on hyvin relatiivi asia. Niin ei se ole mitään, jotkut woke-tyypit ovat, vaan kaikki. Siis nythän on tämä asetelma, missä varmaan kun mennään tähän USA:n ampumatapaukseen, niin siinäkin on jaettu jo asetelma. Biden yhtä mieltä, Trump ilmoittaa jotain. Joo, siis tämä oli Bidenin ja siis Trumpin välinen niin showdown. Älä Ivan syytä muita jostain sanoista, mitä ne käyttää. Tämä vasemmistolaiset on pääsääntöisesti väärässä. Vasemmistolaiset on pääsääntöisesti väärässä. Sen takia heidän ainoa tapansa on määritellä sanoja uudelleen. Eli koska niin kun, jos pysyttäisiin totuudessa, niin päädyttäisiin eri lopputuloksia, joten sen takia täytyy määritellä sanat uudelleen. Esimerkiksi sukupuoli. Sukupuoli on 2, mutta kun se ei oikein sovi ideologiaan, niin me sitten käytetäänkin tästä sukupuolikäsitteestä toista sisältöä. Näin me päädytään siihen lopputulokseen, mikä me halutaan. Tällä logiikallahan me voitaisiin sanoa, että mä oon litteä, koska nyt me vaan annetaan sanalle litteä uusi sisältö.
sana on vapaa, mutta käy nyt saatana totta pitää puhua. Ei se, ei. Varsinkin siis, Ylen. Ei. Siis se, sä vaadit, että pitää puhua totta, mutta sana on äärimmäisen vapaa. Niin tuohan on siis niin kuin, on toteuttamaton, mahdoton yhtälö sillä, että siis no, okay, tarkoittaako tuo, että ne, jotka ovat väärässä, heidän pitää hiljentyä? Saavat he valehdella, mutta se pitää sanoa, että he valehtelee. Mun mielestä tässä oli niin kuin kaksi vaikutusta. Yksi on siis se, että sä saat tehdä aika rajusti itsepuolustusta tästä eteenpäin, koska hän tiesi, että niin kuin ensimmäinen kaveri oli aseeton ja hän ampui sen silti. Sitten sen jälkeen hän mun mielestä toimii aika niin kuin tavallaan häntä lyötiin päähän ja uhattiin aseella, että hän olisi voinut jopa kuolla. Mutta sitten se poliittinen impakti oli, että Biden ikäväkseen meni ottamaan kantaa, että tämä olisi niin kuin tämmöistä white supremacy-toimintaa, vaikka se oli niin kuin mahdollisesti vähän tuota, kujalla oleva niin kuin teinipoika, jolla sattuu olemaan rynkky kädessä. Niin kuin tilanteessa, jossa hänhän on syytön kansalainen, jonka Biden tuli juuri leimanneeksi osaksi äärioikeistolaista massamurhaajajoukkoa. Ja se oli väärin. No. Eli tavallaan sitä käytettiin poliittisena kapitaalina, mutta sitten tietysti Trumpi tästä otti pisteet ja tuota sitten tavallaan tämä American Rifle Association, että tässä nyt sitten on, että ei kannata tulla kuule kassin kanssa heiluun, että mulla on oikeus ampua sut. Että... Mutta olisiko tässä kuitenkin kyse muusta kuin, että me joudutaan istumaan tässä monet kerrat, jos me perataan, että menikö tämä nyt oikein ja menikö tämä väärin Jenkeissä, ottiko siihen Biden, ottiko Trumpin, miten se jakautuu se keskustelu siihen, vaan siis hullu yhteiskuntahan se on, että nythän siellä käy niin, että näitä oikeuden päätöksiäkin, niitä politisoidaan. Mm. Niistä käydään tätä vapaata keskustelua, mitä Ivan kannattaa selvästi, että, niin, mutta mukkelis-makkelishan se menee, ja että kummallista, että sieltä on nuori mies tullut antamaan ensiapua rynnäkkökivärin kanssa. No niin, kamala niin, yhteiskunta. Mutta niin, ollaanko siitä samaa mieltä? Ei missään nimessä. Se on ihana yhteiskunta. Pyssyt taskussa kävelee. Ei taskussa, konsit käli on nössöille. Eli niin, rynkky vaan ylpeästi rinnuksella. Se on paljon isompi ongelma on se, että jos Yle nyt käyttää jotain pikkusen väärää sanamuotoa, niin kyllähän siitä pitää olla huolissaan, että on semmoinen vapaa yhteiskunta, missä on sana vapaa ja pyssyjen kanssa. Mutta tuomioiden politisointi on hyvä pointti ihan meillä Suomessakin. No, mä sanoisin, että tämä valtakunnan syyttäjä sun suosikki, niin onhan se aika poliittista. No se on yksi, mutta sitten toinen on esimerkiksi tämä politisoituminen. Sanotaan vaikka Johanna Vehkoa sai sananvapausrikoksesta eli kunnianloukkauksesta tuomioon, niin sehän olikin aivan täysin väärä päätös. Oikeus ei tehnyt yhtään mitään siinä teki, mutta kun Junes Lokka sai kunnianloukkauksesta tuomioon, niin se on ilman muuta oikein. Niin. Sananvapaudelle ei ole mikään uhka nykyinen lainsäädäntö, paitsi silloin, kun syytteessä on Helsingin Sanomien toimittajat. Silloin lainsäädäntö on pielessä. Eli tämä on ihan samaa oikeudenkäytön politisoimista täällä kuin siellä Yhdysvalloissakin. Ja kaikki paikat käytetään hyväksi. Erona on vaan se, että Yhdysvalloissa kilpailu on kovempaa. Eli siellä käytetään taitavammin kaikki paikat hyväksi. Täällä voisi ehkä vähän vielä kiristää ruuvia siinä, että mutta mä oon sitä mieltä, että meidän ei pidä kaikessa mennä kohti sitä, missä Yhdysvalloissa ollaan. Se on niin polarisoitunut kuin vaan se voi olla. Et sen takia mun mielestä edes se vapaa sana siellä, niin se ei ole hyvä. Kyllä mun mielestä pitää suitsia sitä N-sanaa. Niin kun, se on hyvä symboli sille, että kun pidetään siitä kiinni, että sitä ei sanota. Sana on nimittäin teko. Ei se ole vaan sitä semmoista debaattia, mitä Ivan yritit tuossa esittää. Niin, siis no ei mennä näihin sananvapauskysymyksiin nyt tällä kertaa. Mä oon nimittäin luvannut tarjota aina bissen, kun puhun täällä sananvapaudesta. Mä oon tehnyt sitä liian paljon, niin nyt tulee kalliiksi mulle. Joo. Joo. Tähän polarisoitumiseen liittyen haastattelin viikolla polarisaation tutkijaa, ja hän sanoi, että Suomessa, kun katsotaan vertaillaan niin kuin kansainvälisesti, niin Suomessa polarisaation asti erittäin matala. Siis se on ja sitten ja pidetään siitä kiinni. Joo, mutta tässä on nyt täytyy ymmärtää polarisaatiosta yksi asia, eli polarisaatiohan on vapaiden yhteiskuntien elementti. Eli tarkoittaa ainoastaan sitä, että ihmiset on eri mieltä. Mutta sitten on olemassa haitallista polarisaatiota, joka on sellaista, että niin kuin hyvässä polarisaatiossa menee niin, että ihmiset on eri mieltä sikin sokin. Eli Petterillä voi olla joku hyvin vasemmistolainen näkemys, mutta hänen kaikki muut näkemyksensä eivät edusta sitä yhtään samaa vasemmistolaisuutta, vaan sä voitkin yhtäkkiä olla sitä mieltä, että sananvapaus jee ja verot alas. Se on semmoista hyllyltä soppailua näin. Meidän pitää olla loogisia. Mutta tiedätkö, mihin toi johtaa? Eikö pidä olla loogisia? Ei, meillä voi olla hyvin toisien kanssa korreloimattomia mielipiteitä. Mä oon tästä jyrkästi. Mutta toi Petteri, toi johtaa huonoon polarisaatioon, koska näin ollen syntyy kaksi leiriä. Eli sun leiri, jossa sä olet
kun tiedetään yksi sinun mielipide, me tiedetään kaikki muutkin sun mielipide. Sitten on mun leiri, kun sä tiedät sen, että mä haluan verot alas, niin silloin mä haluan myöskin laajan sananvapauden ja kaiken sen vaikka yksityisen peruskoulun ja muuta. Oikeasti sä olet fiksusti ja matriisin ulkopuolella jossakin asiassa, että sulla ei voikaan lokeroida. Niin, tää olisi hyvä polarisointi. Ivan on jonkun verran ulkopuolella, mutta siis ei, nehän lyö toistaan korvalle, jos on eri mieltä itsensä kanssa jostain asioista. Kyllä se sama logiikka pätee, se pätee veroihin, se pätee... Mutta siinä joku joukko harha, että sä haluat olla samaa mieltä. Ja sitten tämähän niin kuin mun mielestä tämän, niin kuin, jos se tutkimus on, että me ollaan niin kuin konsensusajattelijoita käytännössä. Mm. Siis ei olla eri mieltä, koska kaikki ajattelee samalla lailla tyhmästi. Me saadaan sivistyneesti keskustelemalla ilman N-sanan sitä väärää muotoa. Kun me tässä sinun kanssa, sinä oikeistolla, niin minä vasemmistolla, niin me keskustelemme fiksusti. Niin mä uskon, että siitä saattaa syntyä se konsensus. Kyllä. Mä luokittelin itseäni liberaaliksi. Ja sitten tässähän on siis yksi semmoinen polarisaation huono ominaisuus. Toinen on tämä, että tulee kaksi leiriä, ja sitten on sellainen, että jos kun tämä erimielisyys, jota toinen edustaa... Denialismi. Jos se sattuu herättämään siis siinä toisessa ihmisessä tämmöisen affektin, eli inhon, Että sä et ole enää sitä mieltä, että okei, se on vaan eri mieltä mun kanssa, mutta se on ihan hyvä tyyppi silti, vaan sä alat inhota sitä ihmistä siksi, että hän on sun kanssa eri mieltä. Se johtaa, ja tämmöisistä jutuista syntyy lopulta sisällissodat, sit kun mennään riittävän kauas. Mutta jos te ajattelette Suomea, Suomessa oli kansalaissota tai sisällissota, miksi sitä nyt kutsutaankaan, ja sieltä sitten 70-luvun taistolaisliike, erittäin polarisoitunut yhteiskunta, me ollaan nyt vähemmän polarisoituneita kuin ikinä aikaisemmin. Mutta siinä oli se, että meillä sai eri ihmiset, sai hyviä oikeuksia, etuoikeuksia itselleen. Ne taisteltiin siellä. Et sen takia Suomi on tällä hetkellä niin hyvä yhteiskunta, että jossain kohtaa oli tämä polarisaatio. Sitten käytiin poliittista debattia siitä, monet vaalit ja muuta. Ja onneksi me tänään keskustellaan vissiin keskustapuolueestakin ja oikeisto, vasemmisto, mahdollisista hallituksista ja näin. Niin Suomi on hieno yhteiskunta ja täällä ei pidä lähteä sinne Amerikan tien. Mä näen niin kuin tämän sillä, että kun me ollaan siellä niin kuin vasemmassa kaistassa, niin tavallaan Iivan ja mun tyyppisten niin kuin liberaalien tehtävä on niin kuin siirtää sitä Overtonin ikkunaa sinne niin kuin vähän niin kuin normaalin länsimaisen sivilisaation tasolla ja avata näin niitä polkuja sinne myös niin kuin oikealle puolelle. Petteri on tässä niskan päällä, koska hänellä on takanaan 80% kansalaisista, että me joudutaan olemaan aina altavastaajia. Mutta odotan vaan, kun tätä katsoo 100 000 ihmistä. Niin, meillä on enemmän työtä tehtävänä kuin sulla, Petteri. Mutta mä en sano teille, että te ette saa tehdä sitä työtä, mutta mun mielestä sä Iivan niin kuin sanoit, että Voke ei saa tehdä sitä omaa työtään. Sä oot niinku kieltämässä ja kiellät siinä tavallaan itsesi. Mä vaan sanon, että se on helvetin tyhmää. Ei siinä siis tehkö mitä haluavat, mutta siis niin, se on vaan typerää ja valheellista. Sanoa, että se on tyhmää ja valheellista, koska me ollaan tullut, me niinku intersektionaalisuus osoittaa, me tullaan niin monista eri positioista, että kaikilla periaatteessa on oikeus itsensä puolesta, ja sitten minä, jolla on jo kaikki, niin minulla on ylijäämää antaa tästä omasta etuoikeuksista, niin toivoa, antaa, vaikka minä toivon, että rahaa voin antaa veroina ja sinä olet itsekäs. Sami on puolessa välissä, mutta siis ei vaan. Mä ajattelen näin, että yksilö on joka tapauksessa yksilö riippumatta siitä, mistä hän tulee. Eli nyt intersektionaalisessa feminismissähän lähdetään siitä, että kun sulla on tietty identiteetti, vaikka valkoisuus, sä oot automaattisesti etuoikeutettu. Ajattele semmoista tilannetta. No, intersektionaalisuudessa just osoitetaan se, että siellä valkoisuudessa on niitä valtavia eroja. Sinä olet tuossa ymmärtänyt sen intersektionaalisuuden väärin, että kun meitä aletaan tässä tutkia ja meidän taustoja, niin sieltä just selviää ja puretaan tämä valkoisuus. Eli sinulla oli tuossa tällä kertaa nyt ihan väärä. No miten, jos näitä etuoikeuksia, kumpi on etuoikeutta? Mä annan kaksi esimerkkiä. Valkoinen poika, joka syntyy pirinistin ja vankilasta vapautuneen murhaajan perheeseen, ja tässä isä hyväksi käyttää sekä äitiä että tätä lasta. Tämän lapsen ÄO on 90 ja se änkyttää. Vai sitten Eiraan lääkäri- ja juristiperheeseen syntyvä musta poika, jonka ÄO on 145. Kyllä. Kumpi näistä on etuoikeutettu? Iivan, minä kiitän sinua, että sinä teit intersektionaalisen analyysin nyt. Ja se vastaus on juuri se, mitä sinä tuossa haet. Mutta se ei tarkoita tämä poikkeus, joka koettelee sitä sääntöä. Se ei vahvista sitä, että kuitenkin meillä valkoisilla heteromiehillä, niin meillä on eniten etuoikeuksia keskimäärin, mutta onneksi intersektionaalisuus puuttuu siihen ja se erittelee tämän kaiken. Ei pidä liikaa hieroa silmiin, mutta mennäänkö tuonne kohta sinne keskustapuolueen. Mitäs teillä olikaan keskustapuolueesta sanottavaa? Niin, eli tuossa kun on tämä vasemmisto ja oikeisto ja sitten on keskusta, joka on niin kuin vähän heiluu sinne, missä se haluaa, ja tällä hetkellä se on siellä vassareiden kaverina siellä hallituksessa hyvin epämiellyttävässä roolissa, niin siellähän on nyt sitten jälleen kerran sanottu, että tämä loppu.
loppuu tämä niinku rahojen rälläily ja tämmöinen vasemmistolaisuus tai me lähdetään. Mm. Uskoako kukaan? Joo, keskusta on ajautunut sillä lailla hankalaan asemaan, että heillä ei oikein näytä olevan muuta vaihtoehtoa kuin ilmoittaa ja uhata, että minä en enää leiki teidän kanssanne. Ja se on mun mielestä harmi, nimittäin keskustapuolue on siinä mielessä hieno, lähihistoria osoittaa, miten hieno puolue se on ja miksi sitä tarvitaan. Että se kykeni tekemään yhteistyötä Sipilän hallituksen kanssa ja nyt Marinin hallituksen kanssa. Ja tätä on minun mielestä suomalainen konsensus. Että mä toivoisin, että se keskusta tavallaan ehkä vähän kasvaisi siitä, ettei sen tarvitse sitten sanoa, että minä en teidän kanssanne enää leiki, jos ja jos ja jos. Mm. Toisaalta on se hyvä, pitää tehtyä kynnyskysymyksiä. Niin, hyvä, että siellä joku sanoo jotain. Niin, jos niin kuin noiden vasemmistopuolueiden, mä just mietin, että onko ne kertaakaan tämän hallituskauden aikana sanonut mistään asiasta, että tämä on liian kallista? Vihreät sanoo ydinvoimasta, että se on liian kallista, mutta kaikki muu ei ole mitään väliä, mitä maksaa. Otetaan velkaa, verotetaan lisää, ihan sama mikä on hintalappu, kunhan me saadaan pidettyä äänestää tyytyväisenä. Se riittää meille. Iivan, sinä olet nyt niin kuin Tere Sammalahti, että hän vaatii vasemmistolta esimerkiksi oikeistolaisia työllisyystoimia, niin eihän se ikinä tule olemaan näin. Älä sinäkään vaadi vasemmistolta jotain. Ei Sipilän hallituksestakaan tullut mitään sellaista retoriikkaa, mikä olisi vastoin heidän doktriinia. Tämä on ihan älytöntä. Mutta mun mielestä kysymys on se, että jatketaanko me tällä tiellä, että oikeistohallitus, vasemmistohallitus, oikeistohallitus, vaikka en ole tämän ohjelman haastattelija, saanko kysyä, että haluaisitteko, että se jatkuu nyt näin? Näinhän se ei Suomessa juuri ole ennen ollut, mutta mitä tästä seuraa, että mennään nyt näin? Niin siis mun mielestä noi Ruotsin blokkivaalit on aika hyviä, ja sitten taas niin kuin Tanskassa on siis semmoinen, että niin kuin Ruotsissakin näemme, että hallitus voi hajota. Sinne tuli 7 tunniksi ensimmäinen naispääministeri ja hajosi, koska mä nyt on ihan varmaan ymmärsikö semmoinen oikein, niin ne olisi halunnut niin kuin Ruotsin demokraattien osin hyväksymään ohjelmaa vetää vasemmistohallituksessa. Eli siis, ja Tanskassa tämähän on hyvin yleistä, että on niin kuin vähemmistöhallitus, joka tekee opposition niin kuin hiljaisella tuella sen oppositiohallituksen politiikkaan. Tämä olisi mielenkiintoinen kokeilu niin kerrankin edes Suomessa, koska tämä menee niin, kuin niin todella tyhmästi konsensuksessa, että vaan niin kuin lisää kaikille eturyhmille, ja kukaan niin kuin ei ota sitä niin kuin vastapuolia huomioon mitenkään. Että mä haluaisin nähdä vähemmistöhallituksia Suomessa. Tämähän menee sillä tavalla, että vasemmistohallitus tulee ja spreidää ensin kaikki sikin sokia, heittelee ikään kuin tavarat lattioille ja sotkee joka paikan. Sitten tulee oikeistohallitus ja siivoilee jälkiä siellä taloudellisessa mielessä. Yleisö ei ole tyytyväinen, kansalaiset ei ole tyytyväinen, sitten taas niin kun tulkaahan sinne antamaan meille rahaa. Tämähän se sykli on, miten se menee. Ja tämä on nimenomaan sosialismin ongelma, että kun sosialismi pääsee niin kun riittävän suureksi, eli kokonaisveroaste on nyt 44. Nyt puhutaan sosialismista, että ilman on tutkinut, mitä on sosialismi. Hänellä on aatehistoriallisessa opinnoissa puutteita. Joo, mutta musta se on hieno kärjistys. Sähän kärjistät kuin koulupoika siinä, että vasemmisto on täysin paska. Kuuntele minua, olen vähän sinua vanhempi. Minä sanon, että Sipilän hallitus teki ihan ok juttuja, Marin tekee nyt ok ja näin, mutta mikä sinut on ajanut tuonne ihan äärimmäisyyteen? Ei, ja siis sosiaalismillekin voi naljalla. Mutta siis tässähän mun mielestä niin kuin sanojen käyttö on niin kuin muuttunut vähän jenkkisuuntaan sillä, että kuka enää muistaa niin kuin vuoden alussa, kun Atte Kalava niin kuin trollasi tuolla ei-kommunisteja Helsinkiin hommaa, ja sitä pidettiin jotenkin kauheana asiaa. Mm. Niin nyt tavallaan niin kuin sosiaalismille naljailu on niin kuin ihan ok. Eli faktoissa ei enää pysytä. Ei vaan tässä, termeissä ei pysytä. Petteri, kun tässä on se, että jos sä katsot sitä puoluetta tai sitä spektriä, jossa Suomessa ollaan, niin se on niin jyrkästi vasemmalla, jopa oikealla, että kokoomuksenkin oikealla, että on kuitenkin vielä selvästi vasemmalla maailman mittakaavassa. Kyllä, ja hyvä niin. Niin, että sitten kun minä tässä puhun tämmöisiä asioita, jotka on periaatteessa aika maltillista oikeistolaisuutta, niin se kuulostaa aivan kamalalta. Siksi, että se kokonaiskenttä on niin veivattu vasempaan laitaan. Mutta kyllä siis julkisen sektorin selkeä pienentäminen, siis otetaan juustohöylä 20% kaikilta ministeriöiltä pois, tapauksessa. Ja sen jälkeen sanotaan, että okei, nyt tehkää. Ne ministeriöissä tiedetään kyllä itse, mihin rahat kannattaa käyttää. Me vaan annetaan niille vähemmän rahaa, niin niukkuus hoitaa asiat kuntoon. Ei se riitä sitten. Sen jälkeen todetaan, että edelleen ja edelleen valtiota pitää pienentää ja näin. Mä en usko, että sinä Iivan ja kaltaisit, että tyytyisitte sitten mihinkään. Mut, se on se yövartijan valtio, mihin te tähtäätte. Yövartijan valtio plus toimiva kansalaisyhteiskunta. Mutta tavallaan tämmöinen härökonsensushallitustilkkitakki on niinku huono. Että mä haluaisin nähdä semmoista niinku
blokkivaalimeininki, että tavallaan otetaan niinku kunnolla kantaa. Tämmöinen niinku kaikille eturyhmille niinku säkistä lisää. Ollaan, niin nythän on me ollaan vähän oltu siinä, että Sipilä vei yhteen suuntaan, Marin toiseen joo, suuntaan, niin onko se hyvä? Ihan, on se hyvä, joo, koska tavallaan se selkeyttää tätä hommaa. Ja todennäköisestihän se kehittyy siihen, että perussuomalaiset, ehkä kokoomus muodostaa jonkunlaisen oikeistoblogin ja sitten vihreät, SDP ja vasemmistoliitto toisen blokin ja sitten keskustaa heitellään siellä sinne sun tänne niin, ja tässä voisi kokeilla, että jos se keskusta sitten taas kiristää niin kuin taas 4 miljardin niin kuin maakuntauudistus plussan, niin sitten sanotaan, että jäätte pois, meidän tähän vähemmistöhallituksella niin. Tämä homma. No näissä kannattaa kyllä muistaa myös se, että valtion budjetti esimerkiksi, siellähän kiistellään aivan murusista aina. Että se on niin kuin muutamia miljoonia juttuja, mistä siellä kiistellään. Se valtava enemmistö siitä kaikesta rahasta menee sosiaali- ja terveyspalveluihin, eläkkeisiin ja puolustusvoimiin. Se on siinä. Ja sitten kaikki, niin kun sinne menee 90% ja sitten muusta niin kun näperellään täällä. Ja se on oikeastaan ihan yksi sama, mitä niille rahoille, sitten niille pikkukillingeille siellä no, tapahtuu. Kyllä jokaisen puolueen täytyy profiloitua oman äänestäjäkunnan suhteen. Ja tässä mielessä varmaan, en kiistä tuota, että varmasti se on näin, että ne isot linjat on siellä, ettei niistä. Mutta sitten tämä pieni näperitys, niin se on kuitenkin tarpeellista sen takia. Ja kyllä mä heitän näin, että mä toivon, että tulisi semmoinen. Puhuttiinko muuten aikoinaan sateenkaarihallituksesta, kun oli se koko viuhka? Niin joo, mä toivon, se on varmaan nyt tuli sellainen. Se pitää parhaiten yllä tätä hyvinvointivaltiota. Mä tiedän, mun mielestä se oli ihan kauheita katsottavaa, että se oli ideologisesti ja niin kuin retorisesti kauhean. Joo. Okei, mutta otetaanko vielä Black Friday? Tämä tulee YouTubessa ulos lauantaina, mutta tänään on perjantai, kun nauhoitetaan tätä, eli se tapahtuu tänään. Ja kunnon kapitalistin näkee tämän jo perjantaina, eli tuolla Patreonissa. Mun pitikin kertoa yksi juttu vielä, mikä jäi tuohon Wokesta mainitsematta. Niin tiedättehän, että kun kaksi vihreää saa lapsen, niin noin puolen vuoden ikäisenä tämä lapsi oppii wokeltamaan. Se ei kertoa. Te oikealla olette parempia näissä meemeissä. Se me mielellä me annamme. Okei, no niin. Eikö tästä voi tulla meemi? Joo, sitten voisi tehdä meemi. Mutta joo, tämä Black Friday, mä huomasin siis, nyt on taas Twitter täynnä tätä pinnankiilotusta ja omaa, se on niin kuin PR-työtä. Ihmiset tekee oman presenssinsä PR-työtä ilmoittamalla, että en osta Black Fridaysta yhtään mitään. Ja tämä kuuluu siihen samaan sarjaan kuin esimerkiksi rokotteiden. Tiedätkö, lämää oman rokotekorttinsa sinne, että katsokaa, otin rokotteet. Sillä ei ole mitään vaikutusta mihinkään. Rokotekattavuus olisi täsmälleen sama, riippumatta siitä, mitä Twitterissä tapahtuu. Se on ainoastaan tätä oman pinnan kiillottamista. Täten ilmoitan itse tässä, että mua ei kiinnosta yhtään ilmastotoimet, eikä mua kiinnosta Black Friday. Haluan ainoastaan vaurastua ja elää miellyttävää elämää, mutta sen takia on tosi hyvä, että kaikki muut tekee nämä hyvät työt. Joo, siis tämä on tämmöistä jenkkikulttuurin tuomista Suomeen. Mun suosikki näistä on siis Halloween. Mä niin kuin joka vuosi pukeudun zombieksi ja laitan kuvan ja jaan siellä mun neuvottelijayhteisössä semmoisen, kun mä on siellä. Mm-hmm. Se on, Halloween on ilman muuta paras jenkki. Mutta tämä on niinku kakkonen, koska tästähän saa niinku ennen joulua alennuksella niitä lahjoja, jotka niinku kannattaa tässä vaiheessa ostaa, kun noin logistiikkaketjet on paskana. Mm. Kaikista huonoin tämä Valentiinoksen päivä, joka on niinku todella rasittava kaikin puolin. Mm. Sori nyt vaan perheelle. Minä koin tilani vähän turvattomaksi, kun heitit, että sinä olet tuollainen porsastelija. Nimittäin siinä on se vaara, että teitä hyvin menestyneitä rikkaita miehiä, niin teitä on niin paljon, että se häiritsee sitten sitä ilmastonmuutoshommaa. Että minä vähän kavahdin tässä. Mutta se on, mä uskon kuitenkin siihen, että ilmastonmuutoksen lopullinen ratkaisu niin sanotusti tulee, tämäkin on varmaan kielletty sanapari itse asiassa kohta, mutta siis se tulee markkinatalouden kautta. Eli kun yrityksellä menee hyvin, niin ne pyrkii panostamaan teknologiaa ja innovointiin, ja tämän päivän teknologia innovointi tarkoittaa vihreää niin kuin päästötöntä innovaatiota. Mitä enemmän niillä on fyrkkaa, sitä paremmin ne pystyy sitä tekemään. Ja kuluttaminen on siihenkin itse asiassa oikea vastaus. Että mä sanoisin, että tuon lisäksi niin, köyhällä ei ole varaa ostaa laatua. Minä tässä elitistisesti olen esimerkiksi teetetyssä paidassa tässä. Jaha, ja mun ei tarvitse niitä ostaa kovin usein, koska ne kestävät ja istuvat hyvin. Ainoa vaan, että mä lihon tässä, mä peitän sitä tällä faktaa tällä mun blatantilla yrityksellä leikkiä tapparafania. Black Fridayhin liittyen, niin toi on Ivan hyvä huomio. Mä oon samaa mieltä, että ilman markkinatalouden voimakkaita reaktioita, niin siis ilmastonmuutosta ei saada pysäytettyä, koska kyllä se sen vaatii, että pörssissä vihreät
osakkeet alkavat olla vain niin kuin arvokkaampia. Ylipäätään, että firmat korjaavat sitä kurssia, niin mä uskon näin, että tämä Black Friday loppuu, koska 10 vuoden sisällä, koska eihän kukaan enää halua profiloitua krääsän myyjänä tässä. Että, ja sitten tuota, yleisö pikkuhiljaa äänestää. Ja kyllä tässä vaaditaan meitä, jotka ilmoittaudumme esikuvaksi sille, että en osta mitään Black Friday. Voihan niin. Sitä ostaa niitä investointihyödykkeitä. Mehän tässä Teren kanssa joskus vitsailtiin sitä, että brändetään kaikki vaan investoinneiksi. Että jos sinä investoit halvalla alennuksella Black Friday, niin silloinhan sinä teet ekoteon, koska ostat laatua. Niin. Ja tuossa on siis, mun ajatusmaailmassa se menee näin, että valtion tehtävä on taata kansalaisille vapaus. Vapaus siis kaikilla mahdollisilla tavoilla, mitä ikinä on. Ja yksi vapauden muoto on se, että kansalaiset saavat elää sellaista elämää kuin he itse haluavat. Ja nyt jos joku haluaa kuluttaa, niin se on hänelle täysin ok, koska hän saa itse päättää siitä, mikä on hänelle hyvä. Jos joku toinen haluaa omistaa elämänsä puun halailulle, fine, se on hänen päätöksensä. Ja nyt sitten, jos on tämmöinen asia kuin ilmastonmuutos, ja me tiedetään, että hiili on se ongelma, niin se ei ole kansalaisten asia alkaa kuluttaa vastuullisesti, vaan se on valtiovallan asia tehdä sellaisia interventioita markkinalle, että markkinat alkaa suuntautua kohti hiilivapautta. Eli toisin sanoen vaan lyödä hiilelle hinta. Se on siinä. Sen kummempaa ei tarvitse, kun hiili maksaa enemmän, niin yritykset automaattisesti silloin toimii siten, että ne ei kuluta päästä hiileen. Tämä oli ihana puheenvuoro, että sinä annoit valtiolle tässä nyt. Niin valtiolle, kyllä. En ole täysin vapauttamassa markkinoita. Siellä on olemat, valtiolla on tärkeä rooli markkinoilla, mutta siis Suomessa ei tietenkään olla lähelläkään sitä pistettä, että täällä markkinatalous olisi ikään kuin liian valtoimenaan siellä sun täällä. Mielestäni vaikuttavuussijoittamis on kuitenkin niin kuin lähes yhtä tärkeä trendi, koska siis tavallaan, että jos sä, niin kuin, sä haet vaan tehokkaita sijoituskohteita, ja tehokkaat sijoituskohteet on tehokkaita yhtiöitä, ja tehokkaat yhtiöt käyttää vähemmän resursseja. Niin, tämä on niin kuin täysin loogista, että jos sä sijoitat niihin, niin tota maailma paranee niin yritysten kautta, ja todennäköisesti tehokkaammin kuin valtion kautta, koska valtio, okei, sulla on toi niin kuin erotuomarin rooli, mutta siis se tässä ketjussa se käy pienemmäksi, koska ne yritykset saavat omaehtoiset insentiivit toimia tehokkaasti. Mutta eikö siinä ole se ongelma, että kun jos saastuttamisella ei ole hintaa, niin silloin se on ulkoisvaikutus. Sieltä on sillä se hinta, koska ne kuluttajat sitten, tai sijoittajat eivät sijoita siinä. Niin. Eli no tämä on se uusi muutos, mikähän tähän on tullut. Kyllä näin. Samalla se poistaa siis kapitalismilta tämmöisen niin kuin mustan verhon ja antaa semmoisen vihreän verhon, niin mä iloitsen tästä. Mä ajattelen sen näin, että jos kapitalismi on yksi keskeisimpiä syypäitä siitä, että kohta ilma on huonoa hengittää, niin että jos myös kapitalismi olisi sitten auttamassa, että saadaan se käänne siihen, niin en mä ole kapitalismia niin kuin sinänsä tässä missään tapauksessa hylkäämässä, niin vasemmistolainen onkin. Sen takia, Ivan, älä sano, että minä olen vaikka kommunisti tai älä puhu sosialismista, minun opettele käyttämään sitä sosialismisanaa paremmin. Mm. Siinä on siis, no mutta en mäkään alt-right. Mä oon liberaali. Ei, kyllä sanotaan, että alt-right vaikuttaa paljon. Kyllä, sulla on kommunistia. Hei. No niin, hyvä. Mä oon liberaali ja tieteellinen, ja kaikki, jotka on mun kanssa eri mieltään niin kuin tyhmiä ja denialistia. Sen takia sinä olet arvostettu neuvottelija. Kyllä. Siis kapitalisminhan se kaikkein nerokkain kapitalismin havainto on se, että kun me annetaan ihmisille vapaus ja annetaan heille insentiivit, niin alkaa tapahtua. Et ei rajoiteta ihmisiä, he kyllä keksii keinot, mutta annetaan heille porkkanoita, mitä tavoitella. Ja paras porkkana on raha. Se toimii. Et niinku, vaikka Jeesus telisi mitä tuolla Twitterissä, niin raha kerrasta toiseen se toimii. Rahasta pitäisi tässä olemassa joskus puhua, koska siis se on ihan yliarvostettu. No kyllä, mutta se kummasti tuntuu tulonsiirtoina kelpaavan. No, se on säällistä ja kohtuullista sillä lailla. Niin. Siitä hyödymme mekin, jotka olemme paremmin toimeentulevia, puhumattakaan te, jotka olette todella hyvin toimeentulevia. En mä ole mitenkään. Sä oot, Patteri, varmaan paremmin toimeen tuleva kuin minä. Sulla on kolumnipaikkakin ja kaikkea. Joo, mutta plus sulla on toi niin kuin etninen kortti. Mutta mä en osaa mitään asuntoja vuokrailla ja tämmöistä ja muuta. Eikö sulla mukaan sijoitussalkkua? On mulla pieni, mutta siis pieni. Timo Harkkaan verrattuna pieni. Niin. No, niin. Kyllä. Hyvä, oliko meillä vielä jotain asioita? Oliko teillä mielessä jotain, mitä pitäisi ottaa esiin? No en mä tiedä, ehkä tästä nyt kun on urheiluasiantuntija, niin mitäs mieltä sä oot Tampereen Kannen Areenan uudesta nimestä? Että mikä se on? Ivan, se on Nokia-areena. Ai se on Nokia-areena, okei. Okay, se oli ennen oli Uros Live. Mun mielestä se olisi ollut paras se
Tampereen Kannen Areena, ja kaupunki olisi ostanut sen. Oi voi. Mä en ole seurannut tätä, eli se Uroshan oli, siitähän syntyi se kohu silloin aikoinaan, ja sen muistan vaan, että tämä toimitusjohtaja ilmoitti silloin, että ei kiinnosta paskaakaan, mitä te siellä somessa öyhötätte. Mutta sitten sillä meni jotenkin hommat päin persettä. Mitä, oliko se jotain jopa talousrikoksia vai mitä sieltä selvisi sitten taustalta? Tai epäily ainakin. Kohta se nähdään, että ei ole ainakaan tilinpäätöksiä toimittanut ajallaan. Ja, joo. Ja ei ole näitä tukihakemuksen mukaisesti toiminut. Siinä Uroksessa mua vähän korpesi se, että kun oma lajini on tämmöinen vähän maskuliininen ja toksinen ja aggressiivinen, niin se Uros, olkoonkin, että se tuli niistä englanninkielistä sanoista ja niiden alkukirjaimista, mutta se vähän korpesi minua. Et sikäli Nokia on parempi, mutta paras olisi ollut Tampereen Kunnan Kannen Areena. Se olisi kyllä ihan hyvä. Mutta tuommoinen kunnon virkamiesnimi, eikä mitään hienosteluja. Joo, mutta siis hienoushan siellä on vanhana tamperelaisena, niin mä voin mennä sinne Tapparan niin kuin, finaalimatsiin, joka nyt ei ehkä näytä ihan sääliplayerin jälkeen ihan todennäköisenä tänä vuonna, mutta kuivin janoin nahkapohjakengin sinne, ja on mun mielestä hieno innovaatio. Sekä Hakametsän niin kuin heikkous olikin, että se on siellä helkutin kuusessa. Niinpä se. All right. Hei, kiitoksia, kiitos Petteri, että tulit käymään tuohon uudestaan, ja sitten meillä on vielä järjestelmä, että ei ole kyllä Teren kanssa puhuttu tästä, mutta Viritteellä on Tere vastaan Petteri ottelu. Minä haluaisin Teren päänahan, tai sitten, että jos hän pyyhkäsee minulta, niin sitten ei siinä mitään. Se hyväksytään. Terveisiä Terelle. Joo. All right, kiitos tästä. Tossa.